Raimo Summanen tänään voitto Bluesista. Millainen peli oli? No, alku tuli vähän silleen, että tiedusteli molemmat jengit sitä ja jotenkin Espoo pääsi sitten niin kuin hyvin hereille alun ja toi kamppailu pelaamista silleen peliin, että meillä oli vähän vaikeaa päästä omaan rytmiin. Sitten se maali auttoi meitä vähän ja etu saatiin siitä, että Espoo pelasi eilen. Ja sitten joitakin jaksoja todella hyvin pelattiin ja sitten joitakin jaksoilla oltiin vaikeuksissa paineen alla, mutta niin paljon hyvää meidän esityksessä ja paljon hyvää. Espoo on kova joukkue kanssa. Pari viikkoa ollut IFK peräsimessä, niin sä peräänkuulut sitä, että pitäisi saada nopeutta ja suoraviivaisuutta, niin onko sitä nyt tullut lisää tässä pari viikon aikana? Kyllä me aika paljon sormusia niiden pohjalle niin kuin rakennetaan, että ei tässä ole mitään isoja muutoksia ole tehty. Jääkiekko on vaan semmoinen ihmeellinen peli sitten, että jälkikäteen on aina hyvä miettiä sitten, no miksi joukkojen voittaa joskus tai pelaa jonkunlaisen pelin, mutta niin sitä meistä ei kukaan oikein varmaksi tiedä, että meillä on muutama viilaus, mutta kyllä tämä joukkue on tehnyt töitä hyvin ja näin, mutta joskus se pelaaminen, niin se ei aina sitten vie voittoihin ja se kierre on vaikea sitten. Jos mennään yksilöihin, niin onko se ollut selkeät tason nostajia jo tässä pari viikon aikana? No, ei ole ihan järkevää mennä hirveästi niihin, koska tämä joukkuepeli, mutta paljon on valopilkkuja siellä. Että semmoinen sitoutuneisuus on hyvällä tasolla. Että niin kuin vaikka on kokeneita jätkiä ja on nuoria, niin semmoinen nälkäisyys on siinä, että niin kuin jengi haluaa pelata ja yrittää ja semmoinen on hyvällä meiningillä. Ja en tiedä, sitten ehkä joku voitto sitten auttaa siinä, että eihän niistä tiedä aina. Nyt alkaa maajoukkuetauko. Miten IFK käyttää tuon maajoukkuetauko? Huilataan tässä ja sitten treenataan ja sitten huilataan vähän pitempään. Tutustumista vielä pelaajiin, koska meillä on aika monta siellä sairastuvalla ollut. Ja jouduttiin tekemään vähän semmoinen puolivälin suunnitelma sen niin kuin rytmityksen kanssa, koska että saadaan nuo jätket, jotka on ollut sairastuvalla, päästään vähän reenaa. Ja sitten kun aletaan taas pelaa, niin tässä sarjassa ei oikein reenailla enää sitten. Tämä on tämmöinen meidän viimeinen puristus, mutta niin aika paljon menee myös levän kanssa. Että nämä jätket joutuu koville, niin saisivat sitten huilata. Ja jos haluavat käydä jossain, niin siinä on aikaa käydä.